No moi. Mä teen nyt pari videota tämän päivän tehtävistä ja oikeastaan tämän viikon tehtävistä. Eli nyt me ollaan treenattu sanatyyppejä ja on ollut tarkoitus, että otamme vähän myöskin uusia sanatyyppejä. Ja me lähdimme liikkeelle kysymyksistä, kysymyssanoista. Ja tässä on nyt koottu erilaisia kysymyksiä yksikössä ja monikossa. Nyt täällä vasemmalla puolella on lista yksikkökysymyksiä. Ja kun sä katsot täältä mikä, minkä, esimerkiksi mikä tämä on, minkä takana sinun auto on, mitä sinä rakastat, missä sinä asut, mistä sinä olet kotoisin, mihin sinä olet menossa, millä sinä matkustat, autolla, bussilla, lentokoneella, miltä täällä tuoksuu, oletko sinä leiponut, mille pöydälle sinä laitat nämä kukat, ja sitten harvinaisemmat kysymykset, minä ja miksi, minä sinä oikein minua pidät, tai miksi se muuttui. Mutta näitä me emme vielä treenaa sen enempää. Yksikössä voi olla myös persona, kuka sinä olet, kenen kanssa sinä menet kauppaan, ketä sinä rakastat, kenessä on flunssa, kenestä sinä pidät, keneen sinä rakastuit, kenellä on auto, keneltä sinä sait lahjan, kenelle sinä annat lahjan, tai kenenä sinä minua oikein pidät, keneksi sinä minua luulit, harvinaisemmat kysymykset. Monikossa, nyt kun sä katsot, niin mikä ja mitkä on kaksi eri sanaa? Mitkä nämä ovat? No nämä ovat silmälasit. Mitkä? Mikä tämä on? Tämä on huulirasva. Mitkä nämä ovat? Nämä ovat silmälasit. Mutta sitten minkä, mitä, missä, mistä, mihin? Nämä kysymyssanat ovat yksikössä ja monikossa ihan samannäköiset. Ei ole eroa. Monikossa on erilaiset sanat. Kuka sinä olet? Ketkä kävelevät kadulla? Paljon ihmisiä. Kenen kynä tämä on monikossa? Keiden? Keiden autot ovat tuolla tiellä? Keitä sinä rakastat? Keissä kaikissa on tänään vatsatauti? Keistä sinä pidät? Keihin sinä tutustuit? Keillä on punaiset kassit? Keiltä sinä sait lahjoja? Keille sinä annoit lahjoja? Eli siellä on yksiköllä ja monikolla omat kysymykset. Kysymyssanat ovat siksi tärkeitä, että kun sä teet niitä sanoista erilaisia lauseita, niin siellä sun lauseissa aina sä joudut valitsemaan oikean sanamuodon. Esimerkiksi käydä-verbi on missä-verbi. Sun suffiksi on ssa, ssä. Ja kun me puhumme sanatyypeistä, meidän täytyy myös vähän katsoa niitä konsonantteja, koska jos sun sanassa, sanakirjamuodossa on joku esimerkiksi näistä punaisista konsonanteista kukka, jos meillä on kysymys missä, sinä tarvitset vihreän variantin. Kukassa on kärpänen. Mistä sinä pidät kukasta? Tämä on kukka. Minä rakastan kukkaa. Tai kukkaan lensi perhonen. Mutta pidän kukasta. Kukassa
kukalla kukalta kukalle on tämä vihreä variantti. Jos meillä on sellainen sanatyyppi, sanan lopussa on a, i, o, u, y, ä, ö. Silloin meillä on normaali konsonanttivaihtelu. Ja kysymykset mikä, mitä ja mihin. Teillä on tämä punainen variantti, punainen konsonantti. Ja kysymykset minkä, missä, mistä, millä, miltä, mille, mitkä on vihreä variantti. Eli tämä variantti. Jos sinun sanan viimeinen kirjain on e tai konsonantti, sinulla on negatiivinen astevaihtelu, negatiiviset konsonantit. Onkin sanakirjassa on tämä vihreä konsonantti. Mikä ja mitä? Vihreä. Ja kaikissa muissa kysymyksissä punainen. Ei mikään ihme, että ne joskus menevät sekaisin, mutta tyyppi B vain, jos E lopussa tai konsonantti lopussa ja paljon paljon sanoja kuin tyyppi A. Siellä on kaikki muut vokaalit lopussa, ei e, mutta kaikki muut lopussa, niin on normaali. En tiedä prosentteja, mutta luulisin, että 90% sanoista on tyyppi A. Täällä on sanatyypit lista. Tämä on vähän vaikeampi lista, pitkä lista, mutta täältä sä näet niitä vartaloita. Esimerkiksi tässä ensimmäinen on sellainen sanatyyppi, jossa on o, ö, u, y, a tai ä lopussa. Niin, täällä on esimerkkejä. Koira, rakastan koiraa, menen koiran kanssa kauppaan. Siellä konsonantti vaihtuu näiden kysymyksien kanssa. Nyt meillä on uudet sanatyypit. Rakkaus, väsynyt, lämmin ja työtön. Ja tytär. Näiden sanatyyppien kanssa meillä on ollut tällä viikolla vähän enemmän työtä. Vanhat sanatyypit ovat ehkä tutumpia. Rakkaus, ystävyys, onnellisuus, luotettavuus, oikeus, velvollisuus. Ne ovat kaikki abstrakteja sanoja ja aika usein täällä on vokaali plus us. Eli se, että milloin sana kuuluu tähän ryhmään, siellä on usein vokaali plus us tai ys. Ja ne ovat abstrakteja, ei voi laskea. Tai normaalisti emme laske yksi rakkaus, kaksi rakkautta, kolme rakkautta. Minulla on viisi rakkautta. Joskus voi sanoa, mutta ajattelemme kuitenkin, että se on abstrakti, emme voi koskea sitä. Mitä tapahtuu sanalle? Siellä S menee pois, kun tulee partitiivi, eli tämä ta, tä. Voi olla a, ä, ta, tä, t, t, a, t, t, ä. Tämän sanatyypin kanssa aina kaksi teetä. Minä pelkään rakkautta.
koska se on vaikeaa. Minä tutustuin rakkauteen vasta, kun olin 40-vuotias. Rakkauden jälkeen tulee suru. Rakkaudessa on paljon erilaisia puolia. Minä pidän rakkaudesta. Sinne voi tulla tänne sanan sisään ei mitään, tai voi tulla te, tai voi tulla de. Eli voimme puhua, että tällä sanatyypillä on 3 erilaista vartaloa tai muotoa. Väsynyt, huomaatte, nyt tuleekin nee. Jos on partitiivi, siellä on konsonantti lopussa, tulee ta tai tä. Tänään minä olen väsynyt. Minä rakastan väsynyttä miestä tai naista. Eli se sana plus partitiivi tä. Tutustuin väsyneeseen mieheen. Nyt tulee nee. Ja kun täällä on 2 vokaalia, tulee seen. Samanlainen kuin porvooseen, huoneeseen, veneeseen. Jos 2 vokaalia, tulee seen. Menin kauppaan väsyneen lapsen kanssa. Ei hyvä idea. Väsyneen. Väsyneessä miehessä oli flunssa. Pidän väsyneestä miehestä. Se on. Nyt tulee ne ja sitten tulee suffiksi. Aina riippuu siitä, mikä verbi sinulla on. Vaikea sanatyyppi on tämä lämmin. Siellä on in lopussa. Tässä sanatyypissä ei oikeastaan ole paljon sanoja. On vain lämmin ja onko hapan samanlainen. Se ei ole tärkeä tyyppi, mutta aika usein sä joudut sanomaan, että vaikka tänään on lämmintä, menen lämpimään saunaan esimerkiksi. Ja rakastan lämmintä ilmaa. Siellä tulee se partitiivi sanan perään. Menen lämpimään saunaan. Olen lämpimän ihmisen kanssa kahvilla. Lämpimässä maassa on mukava asua. Pidän lämpimästä ilmasta. Siellä menee se n pois, tulee mä. Hapan, hapanta, happamaan, happaman, happamassa, happamasta on samanlainen. Ja vielä meillä on tämä ton, tön, negatiivinen sana työtön. Esimerkiksi työtön mies tai työtön nainen. Minä olen työtön. Minä rakastan työtöntä naista. Se on sana plus tä. Tutustun työttömään naiseen. N menee pois, tulee mä ja sitten tämä mihin suffiksi. Nyt kun täällä on konsonantti lopussa, T tulee variantti TT. Eli kun on konsonantit tyyppi B, vain perusmuoto ja partitiivi 1T, kaikissa muissa 2T. Menen työttömän naisen kanssa kauppaan.